oma kotitalo tulisi nuohota kerran vuodessa ja vapaa-ajan kohteet kerran kolmessa vuodessa. Mutta sitten vapaa-ajan kohteessakin on se lisä, että jos ne toimii niin kuin majoitus, eli yritystoimintana, ne pitäisi silloin nuohota kerran vuodessa myöskin. Turvallisuus on se ensimmäinen, mihin tälle pyritään. Eli me ikään kuin katsastetaan samalla näiden uunien kunto, kun me puhdistetaan ne. Mutta sitten kun ne on puhdistettu, niin energiatehokkuus on myös parempi. Eli kun sieltä puhdistetaan tämä nokikerros, mikä on erittäin tehokas lämmöneriste, niin se lämpö siirtyy paremmin sinne uunin tulipinnoille. Ja nämä on niin kuin ne ensimmäiset periaatteet, minkä takia toimintaa tehdään. Nokipalossahan silloin tulisia ei ole toiminut täydellisesti. Siellä on ollut joku poltettu märkää puuta tai liian pienellä vedolla, että on saatu menemään liian matalana tämä savukaasujen lämpötila sinne savuhormiin. Ja se kun menee liian alhaisena, eli tuollaisena, sehän pitäisi 250 astetta suunnilleen olla, kun se lähtee sitä tulisijasta. Niin jos se menee liian kylmänä tuollaisena 150 asteessa, niin se aiheuttaa sen pikeytymisen ja tervaantumista. Pitää niin kuin pikeytymisen. Ja sitten se nokipalo usein syttyy siitä, kun se on sitä pikentymistä jatkunut pitkään ja sitä on jonkin verran. Ja sitten kun siellä uunissa laitetaan tulet ja tulee esimerkiksi tuulen puuska, että se vetäisee sen liekin sinne hormiin, niin se sytyttää sen pien siellä palamaan. Ja sitten siitä aiheuttaa se, että se pelätty nokipalo syttyy. Ja ne, jotka sen on kokenut, niin tietää kyllä, kuinka vaarallisesta ja tällaisesta ilmiöstä on kyse, että siihen ei oikein kevytpieliset kannalta suhtautua. Siinä on aika korkeat lämpötilat, kun se piki palaa siellä hormissa. Se saattaa nousta vähän tuhanteen astetta, että siinä jo rauta sulaa siinä lämpötilassa. Kyllä muurattu tulisi ja se toimii paremmin, koska siellä ei ole sitä tiukkaa pintaa, mikä ottaa tällaista kondensiokosteutta. Eli se ikään kuin hengittää paremmin tämmöinen muurattu pinta. Tämä on niin kuin se, niin kuin meidän näkökulmasta, tietysti käyttäjänkin näkökulmasta tärkeä. Eli tämmöinen tehasvalmisteinen metallinen tulisija, jossa on pitkällä lämmittämättä, siellä saattaa olla sitä vesihöyryn muodostanut semmoista kondensio sinne pintaan. Se tuli ei ymmärrä mennä oikeaan suuntaan, niin kun se on kuivattu. Ne tuottaa ongelmia ainakin lämmityksen alkuvaiheessa. Samoin kuin tietysti tämä vuolukivimateriaali, mikä on erittäin tiukkaa. Siellä on semmoinen tiivis materiaali verrattuna perinteiseen tiileen. Niissä on tiettyjä ongelmia saattaa olla näiden kanssa. Etenkin kun pitkään on ollut lämmittämättä ja vapaa-ajan kohteet on usein pitkään lämmittämättä, että ensin lämmittämiset saattaa vähän aiheuttaa savua siihen. Mutta kuitenkin usein, jos on oppinut näitä käyttää, niin sen ongelman tiedostaa ja osaa niin kuin laittaa savupenit vaikka auki pikkusen niin kuin rupeaa käyttämään näitä, että se ikään kuin hengittää. Niin silloin on paremmat edellytykset saada tämä tulisia toimimaan ikään kuin ilman ongelmia. Kuiva koivu, niin sehän on kaikista energiatehokkaan. Mutta puhtain on tietenkin tämä sekapuu, niin sanottu sekapuu. Että siellä on leppää puusta. Leppää on puhtaammin palava ja se haapakin, mutta siinä ei ole oikein paljon lämpöarvoa ja se räiskää. Tämähän on se vanha sääntö, että kun sitä kalauttaa kohta koivuklapia, että se pitää kajahtaa silleen, että se kuulee sitä äänestä, kun se on kuiva. Sanovat nämä vanhat kalan osaajat. Pitäisi olla niin kuin yhden kesän, jos se keväällä kuivataan yhden kesän ja vasta seuraavana vuonna käyttää. Eli se puolitoista suunnilleen kesää olla tällaisessa ilmavassa liiterissä. Sitten se on niin kuin ulkokuivaa. Ja se on silloin niin kuin sellainen suositeltava poltettavaksi. Selvästi enemmän aiheuttaa sitä nokeutumista hormissa, jos on märkiä puuta poltettu.